Morjensta kaikille. Ja hyvää keskiviikkoiltaa. Vähän menno lensuolla, eli nuhaa. Nythän tuo jo vähän parempana on. Vähän parempana on tosiaan. Että jospa se tästä alkas parantua. Ei oo kuumetta, että on minä töissä ollut koko ajan. Illalla otin ennen nukkumaan männöä, niin kurraatin 4 senttiä konjakkia, niin se saattaa aattua. Ja tänään saatan tehdä ihan samaa. Se on vanahan kansan lunssaliääkin. VS. Itse asiassa ei ollut VSOP konjakkia, kun se oli tuota. Larsenia se oli, mutta tuota niin. Mikähän se oli se maku tai malli? Se oli se toisiksi paras. En muista sitä mikä se on, mutta joku voi kirjoittaa. Tai minäkin voin tähän laittaa mitä se on, mutta ei se ollut VSOP. Se oli jotain muuta. Että jos ääni kuulostaa nyt vähän, niin elikkä antako se häirit. Rikua on käyttämässä siellä. Varpasjärven poluille ja bioastian vein tussi. Sitten lähden saannaan kalakaveri luokse tuossa kohta vielä. Höyryhengitystä, sehän se on. Saana ja terva ja viina, niinkö ne sanoo. Muuten se on kuolemaksi. Ei vaan niskaa tosiaan, mutta otan kyllä pieni hömsyn konjakkia illalla. Se aattaa. Ja nythän tuo ei ole nenää. Aamulla oli kyllä nenäkin tukossa vähän sille, tai tosissaan. Nythän tuo on ihan jo aavennut. Varmaan suuri osa räästä tuli jo poikki. Niin. Jospa se tästä nyt sitten iloksi muuttuu. Mitenkäs teillä on viikko männyt? 79 000. Oliko 980 jotakin oli näyttökertoja nyt tuota tähän kuukkaan, että vielähän tässä pari päivää on vielä. Että kyllä se ennätyskuukkaus tullut, että saa nähdä männöksi 80 000 rikki. Mutta kyllä minä nyt luulen, että huominen päivä on vielä aikaa tulla katselukertoja. Että kyllä minä uskon näin, että siihen 80 000 piästään. Että se on vaan meikäläisille iso saavutus. Iso saavutus, iso kiitos siitä kuuluu tietysti teille, kun olette kahton. Onhan siinä pitänyt tietysti minun niin väkeä niitä videoita, mutta työ niitä olette onneksi kahtunut. Että jatketaan siitä samalla lailla kuitenkin tässä. Mikä siinä? Mä kävelen läpäs tieltä vielä. Pari kuu haastellaan, kun hyvä on keli. Liukasta mennä on. Täällä on ehkä 2 astetta pakkasta. Pikkunen happihyppely tehdään tässä. Happihyppely. Tule Hariku tänne. Tule. Ei lähetä sinne. Vipootat siinä. Mutta ei kai siinä. Katsellaan uusia videoita tuossa taas. Seuraavan kerran, niin en tiedä milloinkaan, mutta saapi nähdä. Mutta vielä kerran iso kiitos kaikille tästä kuukaudesta. Tämä on ollut kyllä itselleni merkityksellinen ja on ollut kyllä hyviä videoaiheitakin esitä, että on ollut mukava, kun on päässyt tuonne eri paikkoihin kuvaamaan ja on tässä tulevaisuudessakin tulossa varmaan aika mielenkiintoisia kuvauskohteita. Saapi nähdä sitten, kun sen aika koettaa, mutta
Ja iso kiitos, sinne on tullut jonkun verran tuota nuoria kahtoilijoita, että on tullut ihan tuota nuorta polovea, niin se on kanssa mukava, että jos vaan ootte, niin laittakee ihan kommenttia ja laittakee jakkoon näitä videoita, niin saadaan lisää nuorisoa tänne minun nikkanaavalle. Se olisi mukavata. Mutta ei mitään, minun puolesta morjensta.